Iltapala juttuja taas. Tällaisia herkullisia porsaan seläkkeitä löysin. Päälle mä laitoin tätä, mikä muuten on nyt tyhjä. Kotisnappia, mikä vitu hyvää. Ja Caesar salaattikastiketta. Ja sitten on sellaista Kefilius litran purkista jogurttia. Ja huomaatte, liha on juuri sopiva. Nämä oli kyllä valmiiksi kypsennettyjä, mutta helvetin hyvää. Ei sitä paljon kuumaakin on vielä. Muuta tässä tarvikkaan, kunhan nämä on syöty, niin sitten otetaan vielä pari kaljaa ja vähän viiniä ja vielä koitetaan saada tuohon mopoon sitä pakoputken hapetusta, että saadaan sinne enemmän ilmaa. Että saatais niitä puolia odotellessa. Sieltä ei ole tullut mitään se firmasta vielä vastausta, kun mä lupasin maksaa ne etukäteen, mutta ne ehkä lähettää mulle taas ne ilmaisiksi. Niin sitten katsotaan, otetaan tulpasta sivuelektroni pois ja laitetaan sinne pakoputken päähän alapuolelle. Sillain ruui säädetään sillä sopiva kipinä niin pitkän kuin se antaa. Ja sitten lähdetään ulos katsoa, että lentääkö tulta vai ei. Sellaisia minä jatkan syömistä.